Mitä? Mitä mä näytän? No nyt. Tää ihan perä ei oo vielä siivottu. Tää ei oo katsottu. Älä nyt sinne helvettimä kiro. No tyhmä, kun ei näe kumminkaan mitään. Kuulatko sä puu päälle? Mä lähden, jos se pizza olla Alpista. Vai ei? No, I don't know what time you go. I can't put it in a minute. Nyt sitten. Mitä? Tuleeko sä kattoo? Mä lähden tätä pois. I'm looking. Kohta voin olla taas sairaana. Hyviä. Yeah. Nää kuuluu tonne. Niin ilo. Tässä on sitten. Siinä on sitten vietävä. Ylä sitä romua. Tää taas löysi lehmän tarve. Joo. Lähti auto tossa. Niin, no me ulos sitten. Tääkin menis sinne vajan takaa. Raimo vietä joskus. Saa kulki, se vei nyt niitä. Tossa on hyvä saappaat, ne menee. Mutta 500. Mutta yksi juttu, kun sulla on vaan nyt tän lukon avain. Pane sen lukon tänne. Kun en mä viitti laittaa lukkoon nyt, kun mä menen aina itse. Okay. Mitäs muuta? Niin toipa nyt siis. Yeah, will do. Mitäs tää menee lukkoon olkoon auki? No näin vaan. Kun mä sinne taas tulen, niin ei sinne ketään mene. Loppu. Eihän täällä sadakaan. Ei. Mitäs? Ei tääkään käy. Sitten tuolla on hirveästi mattoja. Kuuleeko sä? Tuolla. Yeah. Ne matot tiesi kanssa. 90 matto. 30 metriä. Aikaa kun mä panin näin. Paljonko sitä on? Mitä? Peitto. Se meni mun paras peittoni. Se on tuolla auton takana. Ei sitä saa suoraksi. Se on siellä auton takana. Ei saa suoraksi. I'll go and put the pizza on then. Oh. On niin, Joey. I don't understand him. She taking the pictures and it's dark. The door kept hitting your cap, so they put somewhere else. He's in the house. So I made in the end, whoever come visit me is not going to watch the TV. Because they went to the other room and they watched those TV channels what I didn't want to watch. And I got mad. All the time this beautiful ball, whatever it was, went. Oi, oi. Look at my dog. Look. Who buys me new socks? You getting me a pair of socks? Huh? You buy me a pair of socks. Look, it's broken. Can you see? You see? For me. It's 12 minutes it says. And make what it says. Onko sulla sen potin? On it. She's not, isn't she? Filming. What for? Teeth is showing. This is no nice, but the teeth is showing. Ei on nyt. Ai, kun on lämmin. Putoako se siitä? Ei, paistetään. Onko siellä
siitä. Relaxed cat. Today